Voi saakeli! Perunamuusia. 5 eurolla. Rahantuloa ei voi estää! Mä arvasin sen. 30 euroa. Paketti hiivaa. Ei muuta kuin lapsen teko. Syön. Paskaa. Vittu. Tässä on vaan 30 euroa. Mitä helkkaria? Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Minä yritän murtautua puustiselle. Niinkö meinaat? Älä nyt viti liioitella. Ja Seppo, illalla juhlitaan vaalivalviaisessa, niin kuin vanhat tekijät. Meni jo! Että homoja. Sillalta alas. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Paketti hiivaa. Niinkö meinaat? Perunamuusia. Kengänkuva persuksiin. Haluut sä turpaas? 30 euroa. Fantasiajuttu. Seppo suus kiinni nyt.